No niin, morjesta vaan kaikille, se on X-Triller taas täällä ja... Kuutio Ukkeli. Ja Charnes. Ja Skyblock. Niin. Ei ainakaan Skyblock. Pelataan Skyblockin. Täällä on uusi vieras, tää Skyblocki. Herra Skyblock. Näin. Mulla ei nyt mitään kamaa. Hei, oliks sulla ton stringi käyssä? Toi Mr. Skyblock on aika hiljainen, se ei paljon puhu. Se on niinku, se on toi, tossa, se on niinku tuolla vaan tolleen. Se on toi, tossa hei, tulkaa kattoon. Täällä on Mr. Skyblock. Täällä häiritsäs kypässä. Pas siitä. Charles, sinun uusi skini. Joo. Ei ruttu, ei ihmu. Mitään lumisadetta, se on ärsyttävää. Nyt täällä talo on tulee lunta. Onks tyhmää? Oho. Onks vähän tyhmää? Ja mä haluaisin ruokaa. Mä syön saplingia. Hyvää kasvista. Tää ei oo cheatost. Minä tarvitsen cobblestone, kun ei joo, ei oo. Tuolla on creeperi. Se oot creeperi. Creeperi. Mitä sä laitoit, Charles? Lumisateen pois. Hui vitsi. Mähän tipuun melkein. Mm. Onkos hauska? Ei ku kiva. Hei, missä meidän crafting table? Onko se vielä talos? On. Ai, tehdään 3 kerroksia. Ei vaan 2. Eiku niin, katto. Ei. No kuulet, tehdään ilman kattoa. No niin, mä vähän ajattelin. Joo, parempi niin. Mitäs tää parveke nyt tehdään? Näin. Pitäisikö tohon laittaa tollanen? Onks täällä nyt päivä vai yö? Päivä. Aurinko tuo. Nyt on kuule päivä. Iltapäivä. Tuli vaan creepereitä ja kaikkia, niin... Nyt on iltapäivä. Eikö niin onkin? Ehtoota. Näin. Mulla on muuten... Ehtoollinen. LOL. LOL. Omg. Mistä kohta crashaa kone? Just niin. Sen takia. Hei, mitä sä laitat niitä fensejä? Oota nyt. Ei no. Sinne nyt oo tarkoitus enää mennä. Mä laitan tänne, ettei täällä tipu. Siksi mä vaan laitan... Ei nyt enää tarkoitus enää mennä. Ei mobitkaan tipu. Hei, mä menen sinne. Mä laitan vielä kobleja vähän sinne. Miten mä tän parvekkeen tähän rakennan? Teiks muuten Skyblogin säännöis kai lue, että kurpitsa. ei saa niinku... Ei kun Mesmeloni. Kumpi toi joo? Mulla on spek. Mulla on teksturipäkki. Mullakin vähän. Hei, anna mulle. Mä tiedetään, että en anna. Mullakin on resourcepäkki. Default resourcepäkki. Mä tein kaikista siemeniä. Ette. Tein. Joo. No hyvä. Ei mitään hyötyä. Joo, tässä parokkeella ei oo. Kasvattaa lisää. No ei mahu. No, tehdään tila. Tätä fense kasaa tästä. En mä kyllä rupee hakkaamaan. No me voitais purkaa se, jos joku ei juoksis no, niitten päältä. Hei, Hackstriller, no, laittaa tää parveke nyt ihan uppulta. Hackstriller, katso tänne päin, parvekkeella. No en voi. Kyllä sinä nyt voit. Ja sanon, näyttääkö se ihan rutkulta, että tää seinä on tässä sisässä. No ei, mutta tee Stonewalli tuohon fensen tilalle. Jaa joo. Trickshot 360 noscope, mikä lii. No kuule, okay, sillä skopasit varmaan sillä povilla tässä Minecraftissa. Ja sitten anna ne ylimääräiset fenset muuta mulle. No, Minecraftissa on. Oho, toooo. Tää ihme. Tuo. Onko se puol stackia näitä aitoja? Aitoa aitoa. Muista koska tää crafting table on täällä talossa. En mä enkä. Voisikin tehdä tännekin. Vois. Mut tossa on kyllä tossa cobblestone joku. Tää pitää tortsittaa on... muuten tästä tulee mobispäivämeri tästä meidän talosta. Musiikin on tarkoituskin. Nei. Ainakin yläkerta. Nei. Tuolla ei vielä ketään. Hei, on tullut zombi Pigmani tuolta Netherportaalista.
Big Mac, hakataan se! Ei mulla ole miekkaa. Jaa. Mä en tiedäkään, että niitä voi tulla. Anna kultanuketteja! Yes, se antoi kultanuketti. Epi. Elämi. Kultanuket. Meidän ensimmäinen kultanuketti. Tehdään siitä kananuketti. Joo. Ja syödään se. No, no. Sitten mä sain zombie braineekin. Joo. Pistetään se hampurilasen. Mä teen Charlie sulle sitten oman parkourin radan tänne päälle. Ei mitään parkouritatoja. Sä tarvitset sellaisen. Se on sun leikkipaikkas. Tulkaa kattoon tänne taloon. Ei tullu. Mä en tullu kurpitsa. Muuten vaan on siellä jo. Tulkaa kattoon tänne portaittealle. Hei tortsit näihin sitten näihin. Tulkaa kattoon tänne portaittealle. Mistä sä ton olit? Ei. Hakkasitko sä spaireita? Minkä? Trump. Ei. joku voi, jos me joku... Me tonne nukkumaan. Okei, mä menen. Ei sinä pääse. Ei sinä pääse. Mitä ihmettä? Nyt sä pääse. Oot siellä. Mä en halu pois. Mä halu kuolla. No niin, nyt mä oon kuuteukkeli. Mä TP:sin kuuteukkeliin. Niin... Aha. Eikö se ole oikein cheat? Mä niinku nukuin, hei, mun pitää kokeilla. Jos mä se TP:n sängystä, menen jonnekin ihan muualle. Joo. TP, voit. Oota. Mitä? Nää tavarat vaan häviää. Tää nyt kävi, onks me siellä? Joo, tossa maan sisässä muuten vaan. Tulkaa kattoo. Joo. Sä kai oot tossa maan sisässä niinku makaamassa. Paitsi et sun pää osoittaa niinku tonne vasemmalle. Xtrille, tuu kattoon tänne ylös. Oht. No, täällä on hieno. En mä jaksa kohteena olla. Mä tuun ihan juuri. Nyt mä tuun. Näetkö minut? Kävätkö Starlaysia? Sä makaat siinä maan sisässä. Joku muukin saa. Nyt siis kun mä herään, niin... Sä tulet sinne taloon takas. Niin. Kokeilkaa joku muu. Mä ette nukkuu ja sitten TP:tte johonkin. Ok. Mä mennä. Mä haluun näin. Joo, mä en. Tästä ota sitä. TP muuhun kuuteen. Okay. Aika hyvin. Kiva. Tää näyttää ihan vaan, että olis... Ei siitä nyt pois. Ei lennäks... Joo, sä lennät sillä hieno. Kuuse. Saatko tappaa itten? Et. Tapan silti. No hyvä. Koska elämät ja ruoka. No kiva, kun mä en oppisi täällä ajastusta päällä. Nyt pistää. No, se on nyt mennyt ehkä 5 minuuttia. Niin. Tai 10 minuuttia. Oikeastaan 8 minuuttia. Eikö me suurin piirtein puolelta aloitettu? Kai. Nyt täällä on meidän mobi-jutska. Sä oot mobi-jutska. Täällä on ihan kura bovi. No en mä. Tossa on tollanen ihan kura bovi ja sitten on tollanen ihan ehjä, niin kannattaa, tai melkein ehjä, niin kannattaisikohan ne yhdistää. Ehkä. Ei. Koska mä en kuuntele teitä. No ei, sitten mä pakota. Ai siellä on kaikkia manneja. Nyt tulee ultimate trikkihäkki. Voi vitsi, pinkki creeperi! Tästä pitää tehdä joku eppinen parkour-juttu tänne. Pinkki creeperi. Koo, tästä voi parkourita, jos osaa. Sit mä vaan tehdään ehkä portaat noita tikkaat. Uli. Creeperi räjähtää. No. Missä se crafti näyttää? Mä menen ampuu vähän porukkaa bovilla. Mä käytän bovilla. Kulutan boviamme. Amme. Ja katto tulee sienet sitten... Sienet herkkua. Amme. Okei. Okay. No sieniä. Sieniä. Sä oot sieni. Sienet on parhaita. Huiru.
Pinki creeperi. Ai, kill you! Ai, täällä on spider choki. Jep. Nää aika yleisiä täällä Skype. Uli. Noni, nyt meni. Sinne meni. Täällä ei enää mitään fensejä. Tää nyt tossa on yksi korkein. Niitä tippuu joku kaksi kai. Joo, nyt nehän pääsee kiipeen tosta. Hakkaa tää kivi tästä pois. Mä muuten kuolen. Mä tuun hakkaan se. No siitä vaan, ei tuu ikävä. Ei niin. Vai iloisia sit. Mä oon kolme elämä. Mulla on neljä. Mulla on kaikkea hienoa kamaa. Esim. Bovi. No, mä laitan kaikki kamaa. Spider-Eye. Se on kun se on cheat-tausta. Ai jaa, on vai. Oh. Miten? Ja Spider-Eye. Ei, vaan hypätä alas. Hei, mehän joo. Voidaan tehdä yksi sienikeitto. Mä teen. No ei voisi tehdä. Mutta ei, sit ei saa syödä ikinä. No ei. Miksei me tehdä farmia vaan tolle alueelle, missä on tota dirttiä paljon? Ihan läppää. Niinku, hei muuten! Nykyään tota on... Minecraftiin on tullut päivitys, ettei eläimiä pysty spawnaa. Niinku... Skyblockiin. Okay. Eli siis vaan tehdä ehkä farmi tonne. Mihin niitä sitten spawnaa? No... Pitää olla normi maailma, että niitä voi spawnaa. Eikä... Kyllä Survivalislandiinkaan voi. Menkää sitten. No se tänne alle vaan pitää tehdä sitten joku semmonen juttu, että nää dirtit ei vahingossakaan päättää pois tippumaan. No mä oon vähän tehnyt tällaista. Vähän. Onko mä ainoa, joka täällä on rakentanut tätä taloa tässä vaiheessa? Joo. Olet? No, sehän on hienoa. Sehän on hienoa, joo. Mä söin sen jo melkein. Jää tän right. Talos. Okay. No, kyllä senkin söi. Hei, mä heitän bowlin netheriin. Meneekö itse? Mä tiellä toi nethen portaali. Se on kyllä vähän... Meneekö sit portaalista? Bowli ei mene. Mä menen kattoo, onks täällä Big Mackeä. Onko siellä joku alue, johon niitä voisi spawnata? Hei muuten, meidän kannattaisi laittaa... Spawnaaks ne goblelle? Kyllähän joo, ne... Kyllä. Joo, kyllä ne on spawnannut. Kannattaisi ehkä rakentaa joten... sinne joku, mihin joo, ne voisi spawnata, niin. Sinne se on pelkkä se close. Niin mä menen tekemään sinne sellainen spawnaus. Goblestonea tarvitaan... Aits. Mitä paljon se tarvitsee? Mutta sanoin AIDS. AIDS. Ajat alasta AIDS. Miksi sanoit? Ei kannattaisi. Ouch. Ootko nyt tyytyväinen? Mitä sä teet? Mä hakkaan koblista ne. Näköjää. Mitä? Tossa meidän lattia sisässä vaan. Mitä? Ai niin, ether. Niin. No mulla näkyy, että sä hakkaat koblista ne. No huono. Joo, kyllä sä... Eiku missä sä oot? En mä tii. Ai tuolla sä oot joo. Nyt sä oot ihan oikeassa paikkaa. Mä hyppään aina. Älä nyt hei, pölli. Kompletta. Pölli. Rölli. Keräämään aitoja. Rölli. Metsän rölli. Tilipitappa, tulipitappa. Häh? Jotenkin sulla siis, se... Hei, heitäkö vähän tätä koplesta näin? Paljon. Kolme. Hei, sä saat. Sain tästä on hyvä hakata tälleen kivasti glitchistä. Katsotaan koplestonea. Miks täällä on bowli täällä jossain ihan täällä maassa? Mä yritin heittää niitä netheriin. Joo. Kuinka paljon sulla koplee? Sarla ei uipeita. 18. Pistä muus. Eikö kolme? No tai viisi. Neljä. Sori, nopaa. No jo, yksi oli varmaan siellä vedessä. Joo. Mutta heitä kaikki. Tilipätappi. Heitä. Me, koska kulta on tärkeämpää. Miksi meidän crafting tablemme on siellä jossain tavassa? Mä otan tänne ylös toisen. Joo, teen vaan siihen missä se on ollut.
se meni nyt vähän ohi, mutta täytyy siirtää. Crafting table, onko meillä varaa sellaiseen? Ei. Mut joku on ihan magneetti. Jaa. Odottakaa hetki. Hepoti, hepoti, hei. Ai sä oot tehnyt fansetti sinne. Olen. Ei kannata. No, kaikki tehnyt siellä netherissä. Tässä jaksossa me ainakin tehdään paljon kaikkea. No ei. Voi että, kun tein näin ihan huonoa paikkaa. Puuti oukkeli. Kuka on puhunut tänne Arrovi? What? En tiedä. Tossa on Arrovi. En ainakaan mä. Hei tota, ota mun pikakseen. No, tule ottamaan mun pikakseen. Koska en mä jaksa. Koska mä ajattelin tehdä itsemurhayritys. Kiitos. Yes! Yes! Itsemurha onnistu. Ratkaisuakin on. Mitä? Se onnistu. Mä sain sinne, sinne... Siellä oli glowstone siellä meidän talossa. Niin. Talossa. Ei talossa, vaan siellä netherissä. No mä sain glowstone alle cobblestone. Glowstone, missä sä glowstone hankit tänne? Netherissä. Jaa. Eikö sä käynyt kattoo, millaista siellä netherissä on? Eiku joo, niin... Joo. Me saadaan loput meidän... Puuteukki. Siellä kyllä näy mitään. Ai joo. Give me bigaks. Missähän päin? Onks se nyt siellä netherissä oota? Olen. Ai niin, eikö sä näe glowstonea? No ei kyllä, mutta missä se cobblestone siellä alla on? No se on siellä glowstone alle, niin ei sitä oikein näe. No ei. Ei tästä yhdestä aukostakaan näe. Se on... Sä en oo näe mitään. Se on tässä. Ei, se on näkymätön näköjään. Varo, voi pois tästä. Ota, kun mä näen sua, niin mä voin tarvita sun ja nyt mä näen sua. No, sinne meni. Ai, koble. Koble. No, mulla ei se ole se kymmenä. No, kuulta. Mä otan tosta. Joo, sä tulee ilmassa leikko. Ota tosta. Joo, sä tulee ilmassa leikko. Leijuva pentti. Okei. Leijuva pentti, mä oon. No niin, että netheri on tälleen. Järkevää. Jep. Tuolla on meidän kasvirivistömme. Kasvi. Mut vettä, water. Ai niin vettä. Ei me mitään vettä tarvita. Tai sit tarvitaan. Tarttiskohan se vettä? Tarttee, ei ne kasvu. Kyllä ne kasvu, mutta siis... Toi yks on kasvu. Ne pysyy vaan märkinä ne... Se farmlandi siinä, niin ettei sitä tarvii kuokkia uudestaan. Ota. Minäköhän me laitetaan sitä. Ne kasvaa kai myös nopeammin. Niin. Ne olis kannut laittaa keskelle vesiä ja sitten tähän reunalle nää farmi. No mut minnekäs ne olis kasvanut, sitten ne kaikki pumpit, siis ne melonit. Tohon niinku vesi, tähän. Tähän blokille. Mistä mä rikon tän fence. Siellä on sitten siellä voidia alla. No niin, mä menen laittaa sinne koble. Minäkin voin. Mulla on 20 glowstone lisää. Että laitetaan valaistus tuonne talon glowstoneesta. No siellä on kyllä jo tortseja, mutta vois sinne tietysti laittaa, koska... Meillä on ihan liikaa tätä glowstonea. Mä tein vähän... Meillä on ikkunoita tässä meidän talossa. Ei niitä ei tarvitse. Ei lasia. Niin, meillä on ihan muutama sändi. Näin. Tehdään tähän... Ei paljon saada ikkunoita. Mä en tiedä mitä... Kato, me tehdään tällaisia ikkunoita. Jaa, ilman niinku lasta. Tollainen ikkuna. Jaa, jaa. No tee joihin kohtiin. Noi. Ai... Niin. Mitkäs nää portaat on? Stonewall portaat. Jaa. Joo. Eikö se oo hieno? Täällä on... Ei vitsi. Ja feilosin parkour. Teppiset portaat. Näitten päälle voisi laittaa vielä tortseja, näitä Stonewall portaat. Täältä näkee sitten farmille täältä meidän talosta nyt, että on kyllä kasvanut. Gasvi. Sä tainoo kasvi täällä.
tiedä. Kuka? En tii. Älä muuta kysy. No hyvä. Ai, ai. Hai, hai. Hai, hai. Hai. Mä sukellaan Coldplay. Mulla. Mä hakkaan, että paljon sä tarvii? Paljon. Et saa. Sen verta, että saadaan toi katto rakennettua. Hakkaa ite. No, hakkaan kiinni. Mutta minä velvoitan, että sinä annat minun lausun. Sinä saat yhden. Ei, mulla onks Glowstone. Ei, sitten voimme sen takaisin ottaa. Mulla onks Glowstone asti, onks mä nyt sankari? Ei vitsi, kato paljon siellä yhdessä Droplet Chestissä on niitä, varmaan 50. Ainakin. Ja mitä on? Ei siellä ole mitään. Mutta hukkaa mua. Missä Droplet Chestissä? Jossain Chestissä on. Chestissä. Tuolla on yks Golden Nugget tuolla. Niin. Ei täällä missään Chestissä kyllä mitään. Ei missään mitään, joo. Joo. Ei vaan. Liha. Mä just katoin, että se olisit itekin. Mun mielestä siellä oli kaikenlaista. No joo, mutta ei sillä... Ei tätä muuten pääse edes hyppää tuonne meidän parvekkeelle. Niin pääsee, siellä on se aukko. Mistä voi sitten kävellä. Mistä pääsee hyppää? No sieltä... Siitä. Ai tässä. Ne... Ai ruttu kun mun... Siitä just. Ai oli nälkäpalkki, niin no. Jään tyhjä, niin ei voinut sprintata. Eihän tää pääse enää mitenkään pois. Missä? Täältä farmista. Jos menee vahingossa tänne farmiin, täältä ei pääse mitenkään pois. Mä ajattelin, kun sä oot... Toi Etherbugihan on se, että sä oot niinku päinvastaisessa suunnassa, missä se niin pitäis. Meneekö se aina niin tarkkauteen? Tää näyttää vähän tehdä. No silmämääräis. Minun silmieni määrä on 3. Ai jaa. Jaa, mun on 77. Jaa. Tiedättekö mikä muun on? Yks. Ei vaan no. Puolikas. Oletteko te ihan tyhmiä, että tiedä mitään? Mä vaikka ton Charlesin silmän väärin. Silloin on nähty olevan ihan 2 silmää. No paljon sulla. Se valehteli. Ei sullakaan kyllä näitä 77 aloa. Eikö sä tiennyt, että jokainen pikseli tässä mun ukossa on niinku silmä? Ne vaan on niinku eri värisiä ne silmät, kato. Siinä sulla on kyllä vähän enemmän sit kuin 77. Mä oon paljon eri värisiä silmiä. No osa niistä tietysti voi olla jotain muutakin, mutta... Kyllähän ihmiselkä... Tai en mä tiedä, voiko olla eri väriset silmät. Voi. Kyllä varmaan. Ainakin tekosia. Ei vitsi. Niin, jos mulla on vähän piilolinssejä vaikka. Ne on vähän värjätty niinku. Näin. Mitähän mä oon täällä? Mitähän mä teen täällä? Älä muuta. Piti hankkia vettä tohon yhteen paikkaan. Tota... Nyt mä hyppään ohi. Tehdä ikkunoita taloa. Vaatterit onneksi on. Tulkaa joku auttaa mua laajentaa tuonne netherpaseen paikkaan. No mutta tuon talo pitäis saada. Spawnaa Big Mackeja. Mun pitäis laittaa vettä tonne jonnekin. Onks meillä yhtään netherräkkiä? Ei. Ei. Mistä me sitä autas pöllitty? Mä tiedän. Mä et saa tiedä mitään. No hyvä. Eikö niin, no, kohta varmaan 50. Kattokaa nyt sinne Doublet Chestiin paljon siellä. Lausutana, niin ne oli mun inventors. Ei siellä mitään oo. Hei, kuutio, kyllä. Laitan takaisin heti paikalla. Ei, mitä ihmettä. ne on mun inventorissa, mutta sitten ne on yhtäkkiä sun inventorissa. Niin, se on lagi. Tai sellainen, mullekin on käynyt usein silleen. Hei, laita ne nyt sinne chestiin. Koska kuutioukkeli on hosti, niin se sai ne. Siellä on. Ei, muuta saakkaan mun alta mitään. Eikä. No, mutta ne on nyt siellä chestissä. Mä voin nyt antaa sinne taloon kompleen. Mä veikkaan, että ne ei silti oo siellä chestissä. No ne on siellä. Tai oli. Eipä vaan näytä se... oleva. No ei oo mullakaan. Hei muuten, me ollaan kuvattu varmaan vaan ainakin puoli tuntia. No ei oikeesti, mä voin tappaa itteeni. Ai niin, ne onkin mulla. Joo, vai joo. Kiitos, mä kerään nää sun kamasta. Mä sain vaan 2 tikkiä ja 4... mitä... Onne, niistäkin. Joo. Mitä me tässä eksyks tehtiin? Mitä me tehtiin tässä jaksossa? Laajennusta ja... Mobisiivoa. Eiku, ups!
Ei siinä kautta merkki ole. Ei täällä muuta spideri. Se on niin, miksi se toimi? Ei sellaista komentoa oo kautta pvp. No. Tällainen ainakin on. Ja mikä on millan? Tai tällan? Mulla on kaksi stringeä. Haluaks, onks se kellään stringeä? Miten sen vaikeustason pystyy vaihtamaan? Kyllä siihen on pakko olla joku tämmönen. Ei mun mielestä sitä ole. Difficult. Oisko? Difficulty. Joo, mutta joo. Lopetetaanko video? Ei. Vois. No, mutta kiitos kun katsoit videon. Toivottavasti tykkäsit, jos tykkäsit, painakaa tykkään-nappia ja kommentoikaa. Ja arvostan, jos tilaatte kanavamme. Ja Kuutiukkelin kanava löytyy descriptionista. Ei halua. Ja minun kanavani löytyy Kuutiukkelin descriptionista. Descriptionista. Eikä ollutkin hyvin lausuttu, hei. Oli hei. Joo, mutta eikä sitten siinä sitten muuta. Se on moro. Morjens. Hei.